No valomaalaus on sitä, että meillä on kamera, johon pystyy säätämään pitkän valotusajan. Ja sitten meillä on hämärretty huone ja meillä on erilaisia valonlähteitä. Ja pitkällä valotusajalla, kun sä heilutat hitaasti sun valolähdettä, niin se tallentuu kuvaan. Mitä ihmettä? Tässä on ihan tosi kiva se, että jokaisella on oma käsiala, kun te maalaat. Haluatteko kokeilla uudestaan? Valotyöpaja lähtee sitten kun valotusajasta. Aika monet näistä Jean studiokuvista on tehty semmoisella 4x5 kameralla, semmoinen vanhemmallisen kameralla, että tulee niinku huppu kuvaajan päälle ja sitten kestää pitkän aikaa, että se ihmisen pitää olla paikalla. Kaikki nuoria kamereita, jotka on menestyksen kynnyksellä. Jossakin nyt joku maalasi Tupakin nimeä siihen niinku ilmaan, että sekin sillä tavalla hauskalla tavalla täydentyy tämä. Täytyy sanoa, että ihan mulle oli aika iso yllätys, miten ihmiset lähti siihen mukaan. Eli tätä olisi tehty vaikka kuinka kauan, ja kaikki halusi tehdä uudelleen ja kokeilla uudelleen. Ehkä se palaa jotenkin siihen, että mikä valokuvassa on hienoa. Eli valo tekee sen kuvan meille. Ja mä luulen, että samalla lailla ensimmäiset valokuvat on ollut sellainen iso ihmetys, että miten tämä on mahdollista. Siellä on hiirikin kuvassa. Hiiri kurkistaa siellä. Tää on ihan täydellinen. Kiitos.